Jääkiekkoliiga NHL:ssä Mikko Rantanen oli jälleen kovasti maalisyöttöpuuhissa yön kierroksella. Rantanen jakoi 2 maalisyöttöä, kun Colorado jyräsi Detroitin 5-1. Rantanen on tällä kaudella tehnyt 25 maalia ja antanut peräti 52 syöttöpistettä. NHL:n pistepörssissä 77 tehopistettä oikeuttavat 14 sijaan, 10 kovimpaan joukkoon on eroa vain 2 pistettä. Tällä hetkellä 10. on Pittsburghin Phil Kessel tehoin 29-50 yhtä kuin 79 syöttökoneeksi viime peleissä marinoitunut Rantanen on vielä lähempänä NHL:n kärkikymmenikköä puolestaan syöttöpisteissä. Hän on syöttötilastossa 11, Dallasin John Klingberg on vielä edellä samoissa lukemissa, syöttöpörssin kärjessä on Winnipegin Blake Wheel 61 syötöllään, lue myös Rantasen supervire johdattamassa Coloradon pudotuspeleihin, suomalaistähti jakoi kunniaa nöyrästi, hän on yksi liigan parhaista, Patrick Laine viilettää koko NHL:n parhaassa pisteputkessa, katso, miten hän nousi NHL:n maalipörssin kärkeen kommentti, Patrick Laine on Kari Lehtoselle harvinaisen suuri painajainen.